Hyvää iltaa kaikille. Ihan ilahduttavaa, että olette päättänyt tulla tänne, ettekä nautit tuosta ulkoilmasta. Mun puolestani kun tämä voi kyllä kulkea silläkin lailla, että jos on polttavia kysymyksiä ihan just sen slaidin esiin tullessa, niin kyllä se mulle sopii niitä esittää. Ja kuka mä nyt oon? Mä olen elintarvikekemisti. Mulla on 30 vuoden opetus- ja tutkimuskokemus Helsingin yliopistossa ja vähän vierailevana tähtenä amerikkalaisissakin yliopistoissa. Ja siitä mä ammennan tätä osaamista elintarvikkeiden kemiallisen turvallisuuden alueella, erotuksena siihen mikrobiologiaan. Ja mikä on erityisesti lisännyt niin kuin mun osaamista, esimerkiksi vaikka lisäaine rintamalla ja yleensä siitä asiasta, että kuinka todistetaan, että joku aine, mitä meidän ruuassa on, niin kuinka todistetaan, että se on turvallinen. Niin se mun koulu, niin se on tuolla EFSassa, joka on tämmöinen eurooppalainen elintarviketurvallisuusviranomainen, niin kuin Euroopan EVIRA. Ja sieltä tulee kaikki nämä lisäaineturvallisuusarviot muun muassa. Ja mä oon ollut siellä tieteellisenä jäsenenä nyt 8 vuotta ja virastohan täyttää 10 vuotta, että historiaa on sielläkin jo jonnin verran. Ja puhutaan nyt sitten lisäaineista, miksi niitä käytetään, missä niitä käytetään ja onko ne turvallisia. Ja mä aloitan vähän nyt sillä lailla, että kun tämä on vähän semmoista, että on niitä, jotka viljelee niitä uskomuksiin ja kokemuksiin liittyviä argumentteja ja sitten on meitä asiantuntijoita. Niin tämähän on sellainen, että mediakeskustelua riittää iltapäivälehdissä ja blogeissa ja kirjoja kirjoitetaan ja jos kuuntelette sitä Studio 55, niin harva se päivä mollataan siellä jotain ruoan ainetta ja aika usein se on lisäaine. Ja mä otan 3 tämmöistä esimerkkiä viimeaikaisista kirjoista, joita tässä alueella on tullut markkinoille. Ja näillä niin kuin yhteistä on se, että niiden kirjoittajat ei suinkaan ole mitään tieteen asiantuntijoita, vaan he on toimittajia. Eli nämä on nyt täysin populaarikirjoja. Ja kun lähdetään siitä, että tämähän on Mats Erik Nilsson, joka käväsi tässä viikko sitten myöskin Herkkujen Suomi-tapahtumassa, niin hän on kovasti sillä asialla, että lisäaineet on turhia, niistä pitäisi päästä eroon, ne vaan koittaa peittää, lavastaa makua, väriä ja koostumusta. No ei se nyt aivan näin ole, että lavastetaan. Kyllä niillä täytyy olla tietty teknologinen tarkoitus. Mutta oikeastaan hänellä on ihan hyviä ratkaisuja. Ja en mä voi olla eri mieltä siitä, etteikö lisäaineiden käyttöä voisi vähentää siellä, missä näin voidaan tehdä. Eli ruoka edelleenkin näyttää hyvältä ja rakenne pysyy ja se säilyy. Ja aivan samaa mieltä on tämmöisestäkin asiasta, joka ei välttämättä sillä lailla liity lisäaineisiin, mutta aika useinhan meille mielikuvin myydään, että ikään kuin sillä lailla vanhanaikaisesti tehtyä, kun sanotaan, että se on mummon muusia tai aitoa sitä ja tätä, mutta asia ei olekaan näin. Ehkä toi luomu on semmoinen marginaaliasia, että se ei nyt välttämättä ole lisäainevapaa, se on oma tuotantotapansa. Mutta mitä kaikilta meiltä voi oikeastaan pyytää, niin se on tämä tuoteselosteiden lukutaito. Et eihän siellä kaupan elintarvikkeissa ole mitään sellaisia aineita, joiden niin kuin olemassaolosta me ei saada selvää, kun me katsotaan sitä pakkausselostetta. Toki siellä on paljon kemiaa, joka ei sitten aukea kaikille. No, tässä on sitten amerikkalainen toimittaja asialle, ja tämä on monen amerikkalaisen raamattu. Tämmöinen Michael Pollan antaa meille 64 ohjetta valita oikeaa ruokaa. Ja siellä itse ainakin niin kuin elintarviketieteilijänä niin koen kauhean niin kuin kahlitsevaksi sen, että mekö ei saataisi kehittyä, mekö ei saataisi tehdä uusia raaka-aineita, mekö ei saataisi niin kuin elää tässä ajassa, vaan kaikki pitäisi tehdä niin kuin joskus ennen. Entäpä tämä, että älä syö mitään, mikä ei pysty pilaantumaan. Minä ainakaan en halua käydä kaupassa joka päivä, mulla on muutakin tekemistä. Entäpä sitten, jos sanotaan, että hui kemiaa. Pitää välttää tuotteita, jos on enemmän kuin 5 ainesosaa tai joita 10-vuotias ei osaa lausua. Kaikki ravintoaineet on kemiallisia yhdisteitä. 25 dihydroksikolekalsiferoli. Kuulosti aika hirveältä, eikö vaan?
oli D-vitamiinista kyse. Et se on kemian niin kuin säädöstö on. Me puhutaan tämmöisillä asioilla, tämmöisillä sanoilla. Ja sitten suomalainen kirjoittaja, ihan hauskasti tehty populistinen kirja. Kiva sitä oli lukea. Mutta toimittaja on asialla ja tekee tämmöisen listan turhista lisäaineista, sellaisista, jotka eivät kuulu aitoon ruokaan. No siellä on ensimmäisenä sitten 2 lisäainetta, natriumglutamaatti ja aspartaami. No, nepä vaan kuuluu sinne ruokaan, vaikka niitä ei sinne lisättäiskään. Molemmat on proteiinien ainesosia. Noista atsoväreistä, nehän on synteettisiä. Niistä voi sanoa, että ehkä tulisimme toimeen ilmankin. Ja nämä 2 muuta, niin ne ei sitten olekaan lisäaineita ollenkaan, vaan ne on vieraita aineita. Eli lisäaineet jostain syystä pelottaa. Niistä on tullut vähän semmoinen, että hui, että mä en halua, täällä on E-koodeja. No mikä niistä sitten pelottaa? Aika usein sotketaan lisäaineet siihen, että ne on jotain vieraita aineita. Ja kun puhutaan vieraista aineista, niin tarkoitetaan sitä, että ne on vahingossa joutuneet meidän elintarvikkeeseen. Niitä ei siellä pitäisi olla. Mutta lisäaineet lisätään tarkoituksella. Jos katsotte tätä listaa, niin mikä on vierasaine? Esimerkiksi jos tuote homehtuu, sinne syntyy kemiallisia homemyrkkyjä, vaikkapa aflatoksiinia, joka on maksamyrkky. Sitä löytyy vaikka pähkinöistä, sitä löytyy vaikka maidosta, jos eläimet on syönyt pilaantunutta rehua. Se on vaarallinen aine. Ja tähän meillä on tietysti valvontakoneisto, että nämä määrät ei sitten olisi liian suuria. Kaikki kasvikset, lähes kaikki, on täynnä erilaisia yhdisteitä. Siellä on sanotaan satoja erilaisia yhdisteitä, jotka tietyissä pitoisuuksissa on myrkyllisiä. Ei tarvitse katsoa korvasientä, voi katsoa ihan perunaa ja papuja tässä mielessä. Entäpä sitten ympäristömyrkyt? No ei ruoassa kuulu olla raskasmetalleja, eikä siellä kuulu olla esimerkiksi dioksiinia, ja näitä valvotaan. No sitten jos pakkauksista irtoaa jotain vierasta, vaikkapa pakkauksen mustetta pääseekin johonkin äidinmaidon korvikkeeseen, niin eihän näin saa tapahtua. Sekin pitää se tuote heti vetää pois markkinoilta, ja tätä valvotaan. No entäpä sitten, jos ruoassa tapahtuu sellaisia reaktioita, että syntyy tämmöisiä vieraita aineita? No sekin on ihan mahdollista, ja se on mahdollista ihan meidän omassa keittiössä tai rantagrillissä. Et kuka on kesällä grillannut ja kenties ehkä on tullut mustaa makkaraa tai mustaa pihviä, niin siinä on heti polysyklisiä aromaattisia hiilivetyjä, jotka on syöpävaarallisia. Et nämä on niinku semmoisia asioita, joita ei pidä sotkea lisäainekeskusteluun. No, sitten heitetään usein, että no, kun nämä on keinotekoisia aineita, että tämä ei ole niinku millään lailla luontaista. No, kemiahan osaa tänä päivänä yhtä ja toista, että se aine, mikä ennen vanhaa eristettiin vaikkapa tomaatista, vaikka toi tomaatin väri, lykopeeni, niin kyllähän se nyt osataan koeputkessa tehdä. Ja eikö se nyt kuitenkin ole vähän luontoystävällisempää, että se tehdään, kun että kaikki tomaatit käytetään siihen, että eristetään väriainetta, jos sitä väriä nyt tarvitaan. Väitän kuitenkin, että suuri osa näistä aineista on sellaisia, mitä me syödään muutenkin. Ehkä noin 2/3. Ja aika hyvä esimerkki on tämä puolukka, jota toi Evira käyttää omissa valistusmateriaaleissaan. Ja siitä mun mielestä aika hyvin näkee, että puolukka sisältää paljon sellaisia aineita, joita me lisäaineena käytetään. Siellä on esimerkiksi näitä happoja, joita kutsutaan sorbiinihapoksi ja benzoihapoksi, aivan tavallisia säilöntäaineita, ja siksi puolukka säilyykin hirmu hyvin. Ole hyvä. Eikö siinä ole vähän eroa? Kysytään, että onko puolukassa oleva vaikkapa benzoihappo eri asia kuin kemiallisesti valmistettu ja sitten tuotteeseen lisätty. No kemiallisesti se ei ole yhtään erilainen, se on ihan tasan sama molekyyli. Että jos mä esimerkiksi mun kemian laboratoriossa analysoin puolukan tai tämän saman vaikka jostain mehusta, missä se on lisätty, niin mä saan aivan samannäköisen kromatogrammin. Ja sitten se on eri asia, että mitä siinä tulee mukana. Niin kuin sä puhuit, että jos eristetään tai syntetoidaan, niin voi olla jotain kemikaalijäämiä. Se ei ole mahdollista, koska jokaisen lisäaineen
mukana tulee tämmöiset puhtausvaatimukset, että täytyy todistaa, että niitä jäämiä ei ole. Vai niitä on vähemmän kuin? Siellä on totta kai, eihän mikään voi olla semmoinen täysin vapaa, että siellä on pikogramma, nanogramma, että täytyy olla vähemmän kuin. Näin on. No se ei ole sama kuin piko, Joo. että on vähemmän kuin jotain. Joo, ja totta kai me voidaan argumentoida, että syödäänkö puolukkaa vai juodaanko mehua, että kumpi on niin kuin arvokkaampaa ravitsemuksellisesti. Mutta kemiallisesti tämä yhdiste on tasan sama, on se puolukassa tai mehussa. Näitä muita aineita sitten siellä olisi vaikka hyytelöimisainetta, pektiiniä, ihan tuttua, käytetään monessa tarkoituksessa ihan kotikeittiössä. Ja ehkä nämä väriaineetkin teille on tuttuja, jotka piiloutuu näiden koodien taakse. Eli siellä on 160A, joka on karoteeninväri, tämmöinen porkkanan oranssi. Ja sitten siellä on toi, mikä meille silmällä näkyy, eli antosyaaniväri, tuo punainen. No onko nämä vaarallisia? Ei niitä sallittaisi lisättäväksi elintarvikkeisiin, jos ne olisi vaarallisia. Tässä on kuitenkin hyvä muistaa, että vaikka kaikki olisi kuinka testattu, niin aina liika on liikaa, vaikka vesi. Et jossain on se pitoisuus, jota meidän ei kannata ylittää. Ja siihenhän nämä perustuukin nämä turvallisuusarviot. Ja kun täällä EFSassa esimerkiksi tehdään tämä lisäaineiden turvallisuuden arviointi, niin siihen liittyy monensorttisia kokeita, kemiallisia ja eläinkokeita ja solumallitestejä. Ja joskus sieltä löytyy sitten joku haitallinen vaikutus, ja siitä sitten arvioidaan, mikä meille ihmisille olisi turvallista käyttää. Ja puhutaan tämmöistä ADI-arvosta, jonka nimi on hyväksyttävä päivittäinen saantiarvo. Ja sitten on paljon semmoisia aineita, joilla ei löydetä näissä testeissä mitään haittavaikutusta. Ja sitten käytetään tämmöistä ilmaisua, että niitä saa käyttää niin paljon kuin halutaan, quantum satis. Ja esimerkiksi tähän kategoriaan kuuluu suuri osa näistä luonnonväreistä, niin kuin ne karoteenit ja antosyanit. Siihen kuuluu myös natriumglutamaatti ja siihen kuuluu esimerkiksi pektiini. Että on paljon niitä aineita, joille ei ole tämmöistä haitta-annosta edes mitattu. Haluatko kysyä? Mä näytän tässä seuraavassa pari kalvoa, miten se turvallisuustestaus tehdään ja miten se ADI-arvo lasketaan. Päätä sitten, haluatko vielä kysyä multa uudelleen. Niin, tämä turvallisuus arvioidaan sillä tavalla, että ensin tarkastellaan tämmöistä kemiallista ja teknologista ja mikrobiologista turvallisuutta. Eli kyllä meidän täytyy tietää, että mistä aineesta on kyse. Meidän täytyy tietää, että onko se aine millä lailla labiili, että muuttaako se olomuotoa vai säilyykö se varastoitaessa. Sitten meidän täytyy tietää kaikki sen valmistusprosessista, just tämä, että onko siellä mitään katalysaattoreita, onko siellä mitään liuottimia, onko siellä mitään mikrobiologisia jäämiä. Ja kaiken täytyy olla kunnossa. Ja vielä tsekataan ne analyyttiset menetelmät, millä valmistaja, tämmöisen lisäaineen valmistaja ilmoittaa, että asia on kunnossa, niin nekin käydään läpi. Ja tämä on just sitä mun aluetta, kun käydään näitä turvallisuusarvioita läpi. Sitten mikä on tärkeää, niin ennen kuin jostain vaaratekijästä oikeasti tulee meille riski, niin meidän täytyy vähän suhteuttaa tietysti se vaikutus ja sitten se, että miten me sille altistutaan. Jos se on vain joku lisäaine, mikä pannaan vaikka cocktail-kirsikoihin, niin ihan hirveästi ei ole merkitystä, että kuinka paljon sinne laitetaan. Mutta jos se on semmoinen lisäaine, mitä käytetään, sanotaan vaikka jogurtissa, niin se on aika paljon tärkeämpää tietää, että mikä on se määrä, mille meidän on turvallista altistua. Sitten tämä biologinen turvallisuus, niin ilman muuta se täytyy selvittää. Ja puhutaan tuommoisesta sanasta kuin ADME, eli englannin kielellä siinä katsotaan imeytymistä, miten se aine imeytyy, haittaako se jonkun toisen aineen, vaikka rasvaliukoisten vitamiinien imeytymistä. Miten se aine jakautuu meidän elimistöön, kertyykö se maksaa munuaisiin. Jos se jonnekin kertyy, niin heti tämä on vähän semmoinen hälyttävä asia, että pitää selvittää, että onko se vaaraksi se kertyminen, mitä sille siellä tapahtuu. Ja sitten tietysti halutaan tietää se, että ylipäätään aineenvaihduntareitit, tuleeko se ulosteen mukana ulos, tuleeko se hiessä, tuleeko se virtsan mukana ulos ja missä ajassa. Kaikki nämä testit täytyy sen lisäaineen käyttäjän hakemuksessaan meille selvittää. Tämä on vasta pieni osa.
Sitten tullaan tähän, missä testataan todella näitä myrkkyvaikutuksia elimistössä. Ja nämä ei ole sellaisia testejä, että jokainen saisi vaan ottaa minkä tahansa testin ja osoittaa, että joo, ei tässä ole mitään haittavaikutusta. Vaan yhteisesti OECD:ssä on sovittu noin 200 eri testistä, mitkä ne testien käytöt on, miten ne tehdään. Ja näitä ohjenuoria täytyy noudattaa. Et testejä ei hyväksytä, jos ne ei ole tehty OECD 405 mukaan vaikka. Ja semmoinen, mikä kaikille lisäaineille vaaditaan, on tämmöinen subkrooninen. Tarkoittaa vaan, että se kestää 90 vuorokautta, 3 kuukauden testi. Ne yleensä tehdään rotilla. Ja se on tietysti sellainen testi, että siinä seurataan sen rotan käyttäytymistä, sen painon kehittymistä. Sitten otetaan veri- ja virtsanäytteitä ja sitten tietysti 90 päivän kuluttua tarkistetaan kaikki elimet, otetaan kaiken maailman entsyymimittauksia, kaiken näköistä. Siinä on 100 mittausta ja missään ei saa tapahtua heilahdusta. Jos tapahtuu joku epänormaalisuus, joku heilahdus, joka on poikkeavaa verrattuna kontrolliin, jotka ei ole tätä lisäainetta syönyt, niin siinäpä sitten on juuri se annos, joka katsotaan, että tämä aiheutti haittaa. Ja se annos voi olla ihan sellainen, että vaikka rotta ei nyt kasva niin hyvin kuin se, joka ei syönyt lisäainetta. Ja se on nyt se haitta-annos. Tässä ollaan hyvin tarkkoja. Näitä tämmöisiä muita vaihtoehtotestejä, joita siellä nyt on 200, niin niitä ei vaadita. Se riippuu vähän siitä aineesta, minkä kanssa me ollaan tekemisissä. Että jos se on joku semmoinen, että tiedetään, että tämän rakenne on sellainen, että on mahdollista, että siitä syntyy vaikka epoksiyhdisteitä, jotka on syöpävaarallisia, niin sitten lähdetään testaamaan esimerkiksi syöpävaarallisuutta. Et siellä aina vaaditaan enemmän ja enemmän sen mukaan, minkälaisista yhdisteistä on kyse. Ja sitten kun tätä ADI-turvallisuusarvoa lähdetään laskemaan, niin aika usein semmoinen, mitä eläinkokeessa käytetään, niin tämä 1000 milligrammaa per eläimen ruumiinpainon kilo per vuorokausi, niin se on semmoinen ylinannos, että aine kuin aine, niin sitä ei yleensä ylitetä. Ja nämä annokset sitten on sitä 1000 sopivin välimatkoin niin pienemmäksi ja pienemmäksi annokseksi. Ja nyt jos sitten havaitaan, että okei, tällä 1000 annoksella se koe-eläin ei vaikka kasvanut tai sen maksan asat, entsyymipitoisuudet nousi, niin tämä on siis se haitta-annos. Ja siitä katsotaan sitten, että mikä olikin se edellinen annos, jolla ei tullut haittavaikutusta. Ja tässä tapauksessa se olisi vaikka 750. No se ei vielä ole se ihmisen turvaraja, vaan sitten vielä otetaan huomioon, että ihmiset ei ole eläimiä, meidän välillä on pieniä eroja, niin tehdään tämmöinen, että sinne pannaan turvakerroin 100 ihan joka kerta. Ja silloin päästään semmoiseen annokseen kuin 7,5 milligrammaa per ihmisen ruumiinpainon kilo per vuorokausi on tämä ADI-arvo. Ja jos on ollut sellainen, että on aine, jolle olisi hyvä tehdä tämmöisiä syöpävaarallisuus- ja genotoksisuus- ja lisääntymistoksisuuskokeita, ja ei ole tehty, niin sitten saatetaan tehdä ADI, mutta tämä suojakerroin onkin 200 tai 300. Että tässä todellakin niin kun minimoidaan ne riskit, että se aine olisi meille haitallinen. Nyt ole hyvä, jos vielä. On erilaisia. Esimerkiksi jos syöpävaarallisuutta testataan vaikka semmoisella tutulla Amesin testillä, niin ne on salmonella mikrobeja. Et se on ihan mahdollista, että ne on mikrobisolulinjoja. Ja sehän on oikeastaan vähän semmoinen trendi, että koitetaan kaikessa mahdollisessa päästä johonkin muuhun kuin eläinkokeeseen. Voi myös ottaa paksusolulinja, vaikka näin on kakokakkosia, että sekin on mahdollista, mutta tämä Amesin testi tuossa tapauksessa on se ensimmäinen, mitä suositellaan tehtäväksi. Siellä oli vielä. Siinä oli se syöpävaarallisuus, niissä testeissä syöpä ja 24 kuukautta, eli 2 vuotta, niin mitä se nyt tarkoittikaan, koska syövän kehittyminen voi ainakin kestää enemmän kuin 2 vuotta, vuosia tai jopa vuosikymmeniä. No aika usein näissä sitten on otettu semmoisia hiiriä, jotka on niin kuin modifioitu geneettisesti sillä lailla, että ne saa sen syövän.
ja sillä lailla nopeutetaan sitä testausaikaa. Ihan niin kuin sanotaan katsoa vaikka, että onko sydän- ja verisuoni vaarallinen, niin otetaan semmoinen hiiri, jolla on korkea kolesteroli. Yleensä ei tehdä semmoisia kokeita, että hiiret tai rotat saa kuolla niin kuin normaalin kuoleman, koska sehän on ihan selvä, että silloin kasvaimet lisääntyy. Että se täytyy olla joku semmoinen selkeä endpoint sillä kokeella. No, tässä on yksi esimerkki näistä ADI-annoksista, ja mä otin tähän nyt nämä keinotekoiset makeutusaineet, tuo aspartaami, joka tuntuu herättävän tunteita monessakin eri ihmisessä, ja sitten tämä uusi tulokas, joka on stevioliglykosidi, joka ei suinkaan ole mikään stevia-kasvin uute, vaan ihan tämmöinen kemiallinen yhdisteryhmä, joka on sallittu. Ja siinä näette, että aspartaamille tämmöiseksi ADI-arvoksi on saatu 40 milligrammaa kiloa, ruumiinpainon kiloa vuorokaudessa kohti, ja tuolle stevialle sitten 10 kertaa pienempi annos. Ja molemmilla tämä syy, tai tämä, mihin tämä perustuu, tämä haittavaikutus, niin se perustuu, että tietyillä annoksilla ne rotat eivät enää kasvaneet niin hyvin kuin kontrolliryhmässä olevat rotat. Tässä ei ole takana siis minkäänlaisia niin kuin syöpä tai jotain muuta löydöksiä. Ihan tämmöinen yksinkertainen asia. Ja täältä sitten kun ruvetaan miettimään, että no jos adit on tommosia, niin sittenhän täytyy tietysti jollain lailla lisäainekäyttöä säädellä, ettei sitten ihmisten syödessä tuotteita, niin nämä ADI-arvot ylity. Ja näitähän saa tyypillisesti lisätä esimerkiksi jogurtteihin tai mehuihin tai virvoitusjuomiin. Ja täällä tämän aspartaamin lisäainekäyttö on huomattavasti suurempi kuin noiden steviologlykosidien. Ja näin sitten voidaan laskeskella, että vaikka jos otettaisiin tämmöisiä 60-kiloisia aikuisia, niin ihan joka ikisenä päivänä saataisiin juoda 4 litraa vaikka jotain virvoitusjuomaa, jossa on aspartaamia, mikä on aika huikea määrä ja aika vaikeasti ylitettävissä. Ja stevioliglykosideilla makeutettua sitten 3 litraa. Ja pienet lapsetkin, jos nyt joku tämmöisiin määriin lähtisi, niin kyllä ne on aika suuria määriä. Että kyllä sitä turvamarginaalia täältä löytyy. Tässä kohtaa on ehkä ihan hyvä sanoa myös se, että nämähän ei ole mitään semmoisia niin kuin kiveen hakattuja asioita nämä adit, vaan kyllähän ne niin kuin muuttuu sen mukaan, kun uutta tieteellistä tietoa tulee. Ja esimerkiksi aspartaamin kohdallahan ADI-arvoa on jo 3 arvioitu uudelleen ihan tässä 2000-luvulla. Ja sitä ei ole vielä lähdetty muuttamaan, koska ei ole ollut niin vaikuttavia tieteellisiä perusteita tehdä niin. Ja nythän on meneillään sitten kaikkien lisäaineiden tämä turvallisuuden uudelleenarviointi, ja aspartaamin uudelleenarviointi valmistuu ensi keväänä. Mikä on se riski lisäaineiden kannalta? Mä olen sitä mieltä, että kun lisäaineilla on E-koodi, niin sen turvallisuus on tarkastettu. Ja se riski tulee silloin, kun me ylitetään ne ADI-arvot. Ja niin Suomessa kuin monessakin muussa maassa niin on 2 lisäainetta, joiden kohdalla nämä ADI-arvot ylittyy suht helposti. Ja toinen on tämä nitriitti, jota lisätään esimerkiksi lihavalmisteisiin. Kerron siitä kohta vähän enemmänkin. Ja sitten toinen on tämä orgaaninen happo, benzoehappo. Ja tämä on niinku tunnettua, että helposti ylittyy nämä annokset. Mutta nitriitin kohdalla, vaikka näin on, niin se pyritään sitten hallitsemaan muilla keinoin. Mä palaan tähän kohta vielä, että mitkä on ne Eviran neuvot ja mitä on tehty, jotta niinku hallittaisiin tätä, että ei ylitettäisi nitriitin saantia. Ja erityisesti lapset on semmoinen ryhmä. Ole hyvä. Joo, kysyisin vielä tuosta ADI-arvosta sen verran, että kun sitä arvioidaan, niin minkä verran arvioidaan tämmöistä, että jos on 2 tuollaista erilaista ainetta, niin miten ne yhdessä toimii? Vai onko se aina yksi aine kerrallaan? Hyvä kysymys. Kysyttiin yhteisvaikutuksesta. Ja ei arvioida yleensä yhdessä. Arvioidaan aine kerrallaan.
Ja kun mä niin tätä asiaa itsekin olen niin pohtinut, että onko tämä ongelma meille, että me emme tiedä tarpeeksi yhteisvaikutuksesta, niin mä oon kyllä tullut siihen tulokseen, että ei tämä ole varsinaisesti ongelma. Koska ruuassa siellä on paljon erilaisia ainesosia ja ne kaikki aineet reagoi keskenään. Me prosessoidaan ruokaa, tehdään me sitä kotona tai ostetaan kaupan tuotetta, me kuumennetaan, me kuivataan. Aineet reagoi keskenään. Ja totta kai se matriisi vaikuttaa. Et nyt jos vaikka joku orgaaninen happo ja väriaine on jossain limsassa, niin se kenties on eri asia kuin jos ne ovat jossain rasvassa. Mutta ei se ole sen erilaisempi asia, kuin jos ajatellaan ylipäätään, mitä kaikkea ruuassa on. Et mun mielestä nämä aineet ei ole sen kummallisempia. Sitten vielä sanoisin, että näitä lisäaineiden määrä ruuassa on hyvin pieni verrattuna siihen määrään, miten me niitä samoja ainesosia syödään muutenkin, kun ne on rasvaa, proteiinia, vitamiineja ja antioksidantteja. Et mä en näe niin semmoista hirveätä tarvetta niin tehdä tämmöistä tutkimusohjelmaa, missä käydään läpi kaikki mahdolliset yhteisvaikutukset lisäaineiden osalta. Ole hyvä. Ehkä se ei tutkijoille ongelma, mutta kuluttajille se on kyllä aina aikamoinen ongelma, koska mehän syödään paljon erilaisia juttuja. Ja kyllähän tutkijoiden pitää olla samassa maailmassa, missä kuluttajat. Me ollaan samassa maailmassa, mutta se mun argumentti oli se, että tavallaan, että jos mä juon vaikka sen värin ja orgaanisen hapon, ja toisaalta jos mä syön puolukan, niin se on tavallaan ihan sama asia. Ne aineet menee mun vatsaan ja ne metaboloituu, niin se on ihan sama asia, että onko se niin kuin lisäaineista tullut vai ruoasta tullut. Ja lisäaineista tullut altistus on paljon pienempää kuin mikä siellä ruoassa on. Et totta kai me tutkitaan yhteisvaikutuksia. Me ei vaan erityisesti ajatella, että se on niin kuin lisäaineasia. Et minäkin tutkin vaikka proteiinien ja rasvojen välisiä yhteisvaikutuksia. Et se on ihan normaalia. Totta kai se on tutkijoiden intressissä, mutta ei oteta tämmöistä lisäainefokusta siihen. Onko kysytty keskenään erilaisten aineiden lisäävät yhteisvaikutuksista? Pitäisi tietysti sitä ajatella, että se ei ole ehkä umpimähkäisesti. Mitä me haluttaisiin tutkia? Tutkittaisiko me semmoisella ideologialla, että on joku tuotematriisi, mihin lisätään tiettyjä lisäaineita? Vai otettaisiko me vaan joku kokonainen keskimääräinen ruokavalio, missä on kaikenlaisia lisäaineita, mitä me käytetään? Voidaanhan semmoinen tehdä. Kyllä täällä kerätään tietoa vaikka eurooppalaisesta ruokavaliosta. Ja kun semmoinen, niin kun, että ostetaan kaikki ne 10 tuotteet, mitä me keskimäärin päivittäin käytetään, niin kyllähän siellä lisäaineetkin tulee mukaan. Ja sitten voi ihan yhtä lailla selvittää, että minkälaisia vaikutuksia ihmisille tulee, kun ne syö tätä ruokavaliota vuoden, 2 verrattuna sitten johonkin mihin kontrolliväkeen. Se on hieman hankala ehkä tämä asetelma, että sieltä otetaan nämä lisäaineet niin kuin omakseen. Et tässä on nyt päädytty siihen, että kyllä testataan niin kuin aine kerrallaan. No tietysti, jos tullaan siihen kuluttajan valintaan, niin eihän kenenkään tarvitse syödä lisäaineita. Ja tästähän meillä on ihan selkeät merkinnät pakkauksissa, aina EKD:illa, mutta valistunut kuluttaja pystyy kyllä tunnistamaan, mikä on lisäaine. On paljon semmoisia elintarvikkeita, missä ei saa käyttää lisäaineita. On täysin mahdollista välttää niitä. Te olette huomannut, että teollisuus on aika lailla kuunnellut kuluttajaa, joka on peloissaan lisäaineista. Ja he erikseen oikein mainostaa, että me emme käytä lisäaineita. Ja tätä mainostusta on siitäkin huolimatta, että vaikka jossain maksalaatikossa ei ole koskaan ollutkaan lisäaineita, niin nyt meille se vielä kerrotaan. Näin ei ole. Ole hyvä. Tuossa itse olen huomannut, että joskus pakkaukset muuttuu ja tulee tarra, ei yhtään e-koodia. Ja olen katsonut, että e-koodit on nyt vain kirjoitettu sinne auki. Se on mun mielestä virheellistä markkinointia. Ja tästä, se on aivan harhaanjohtavaa. Ja mun mielestä Eviran niin kun, nämä tarkastajat on kyllä sillä asialla, että koittaa kitkeä tämän pois. Sehän on ihan asiatonta. Ole hyvä. Kun siellä puolukassa oli näitä e-aineita, niin jos mä ostan torilta puolukoita, niin tuleeko siellä jossain, ehkä tuossa missään lappu, että tässä on nyt tätä ääntä ja tuossa on tota? No ei
ei tuu lappua mukaan, mutta jos sä ajattelet, että sä syöt pari desiä puolukoita, niin sä saat ihan sen saman määrän sitä benzoehappoa, kun sä joisit jotain mehua, mihin on lisätty sitä benzoehappoa, joisit lasillisen. Mutta siis se mun niinku, viesti on tavallaan se, että ei ole yhtään erilainen aine. No, mä en ole katsonut koskaan siis toista pakasten puolukoista onko siellä pakastipussissa sitten, että tämä sijasta ja tätä eitä, kun sitä kerran siellä, vaikka olisi ihan tuosta noin tommoinen viatamilainen Joo. No ei siellä lue niitä. Et se, miten meillä tehdään niin kuin pakkausmerkinnät, niin meillä määrätään niin, että siellä pitää olla ravintosisältö. Siellä pitää kertoa, että paljonko se on rasvaa ja proteiinia ja paljonko se on suolaa ja paljonko se on hiilihydraattia ja paljonko siitä on sokeria. Mutta ei tarvitse kertoa niin muuten, että täällä on myös fenolisia yhdisteitä tai täällä on karotenoideja tai täällä on niitä, joita käytetään E-aineina. Mutta miksi pitäiskään, koska ne on siellä luontaisesti. Et vaan silloin kun lisätään, niin katsotaan, että meillä on oikeus tietää, mitä sinne ruokaan on laitettu. Mun mielestä se on oikeastaan meidän kuluttajan etu, että vaikkei se olisi edes lisäaineista kyse, vaikka puhutaan valmistusaineista, niin kyllähän me nyt halutaan tietää, että onko siellä tuotteessa maitoa, soijaa, gluteenia, laktoosia. Se on meidän etu. Me voidaan valita. No, tämä on aika voimakas käsitys, että ei ole sama niin kuin epäilys, ja sen takia on lähdetty just tälle linjalle, että siellä ne samat lisäaineet on, mutta E-koodeja ei näy. Ja mä itse koen, että tämä on aika lailla myös sellaista, että ollaan sitä mieltä, että ylipäätään niin kuin teollinen ruoka, prosessoitu ruoka, niin se on se pahis. Mut jos katsotte näitä, niin onko nämä sellaisia elintarvikkeita, mitä kenties teidänkin kaapeista löytyy kotona? Ne on kaikki prosessoitua ruokaa, oli niissä sitten lisäaineita tai ei. Mitä prosessoitu ruoka tarkoittaa? Hyvä kysymys. Mitä prosessoiminen tarkoittaa? Se tarkoittaa, kun valmistetaan. Lisätään vettä, kuumennetaan, kuivataan. Ihan sekin, että sä pilkot kasvikset ja paat ne pakastimeen. Se on prosessointia. Tai sä leivät leipää. Se on prosessointia. Et ei tää sana, siis se on ihan tavallista ruoan valmistusta. Siitä on vaan tullut joku tämmöinen kummajainen. Ja no itse tuossa noin suht kiireisenä perheenäitinä, niin en kauhean usein tee ihan raaka-aineista ruokaa, mutta viime viikonloppuna lähdin tekemään tämmöisiä kasvispihvejä. Raastettiin kesäkurpitsaa ja sipulia ja porkkanaa ja 3 tunnin kuluttua perhe kysyi, että koska sitä ruokaa saa. Niin kyllä mun täytyy sanoa, että mä ihan oikeasti arvostan sitä, että mä saan puolivalmista tai valmista ruokaa kaupasta ja myös, että mulle niin kuin työpaikkalounasta tehdään. Ja siellä aivan varmasti hyväksi käytetään kaiken näköisiä valmistus- ja lisäaineita. Ja nyt mä otin tämän pinaattiletun tähän esimerkiksi, koska tästäkin tehtiin semmoinen pahis Porvoossa erityisesti. Tuossahan oli viime syksynä semmoinen pieni skandaalin poikainen, kun aktiivivanhemmat oli sitä mieltä, että pinaattiletut täytyy poistaa koulujen ruokalistalta, koska ne on niin täynnä lisäaineita. Ja fiksut koululaisethan sitten saivat aikaan sen sitten loppuvuodesta, että pinaattiletut palautettiin koulujen ruokalistalle. Ja jos te nyt katsotte, että minkälaisia lisäaineita siellä on, niin kauhean montaa näistä, tai sanotaan, että aika vähän näistä aineista on sellaisia, joita mä en käyttäisi itse, jos mä tekisin pinaattilettuja. Ja tuolla on ehkä joku glukoosi- ja maissitärkkelys ja ihan tämmöisiä näin puhtaita jakeita mulle ei ole tarjota, että ehkä pelkkä sokeri menisi siinä. Mutta siis ihan nämä perusaineet on rasvaa ja pinaattia ja vettä ja vehnäjauhoa ja kananmunaa. Sitten mennään tähän emulkointiaineosioon, mistä löytyy E471, joka on rasvahappojen tämmöisiä mono- ja diglyseridejä, aivan tavallisia rasvan ainesosia, jollei ne ole siinä
voissa tai margariinissa, niin niitä kohta on meidän suolistossa, kun lipaasit pikkusen pilkkoon näitä rasvoja. Soijalesitiini, no kananmunassa olisi ollut kananmunalesitiiniä. Jos mä olisin käyttänyt soijaöljyä, niin siellä olisi ollut soijalesitiiniä. Vehnätärkkelys on taas tämmöinen ainesosa, että okei, jos ei sitten tarvittaisi koko vehnäjauhoa, niin okei, otetaan vaan tärkkelys, otetaan vaan se ainesosa, ei hukata koko sitä vehnäjauhoa. Tässä nyt sattuu sitäkin olemaan. Sitten mitä nuo stabilointiaineet ja happamuuden säätöaineet, niin mä oon tuonne merkannut, että ne on fosfaattia ja karbonaattia. Onko tuttuja aineita leipojille? Näin, ne on, katsokaa leivinjauhepurkkia. Sinne kun hulautatte taikinaan leivinjauhetta, niin sielläpä oli fosfaatit ja karbonaatit, ei ollut sen kummallisempia aineita. Ja sitten se karoteeniväri, niin sepä oli se pinaatissakin oleva väri, porkkanaoranssi. Sitten jos mua näin lisäaineet ei huoleta, niin sittenhän mä tietysti katsoin tätä ravintosisältöä, että no onko se jotenkin pielessä. No onko? Eli tämä olisi se, mitä pakkauksissa kerrottaisiin lisäksi. No tietysti mä katoin tietysti, että onko rasvaa kauheasti ja onko suolaa kauheasti. Ei mun mielestä. Aika hyvä kasvisruoka. Ole hyvä. Vähän ihmeellistä tämä on glukoosi ja sokeri ja maisitärkkelys siinä. Kun ainakin mä löydän tuosta noin 3 makeutusainetta tuossa vaan. Että miksei laittaa sitten enemmän pinaattia niin kuin on. Miksi pitää olla niin paljon sokeria ruoassa? Mutta eihän tässä kauheasti ole. Siis onhan tanoja, voihan mä argumentoida, että on tuossa sokeria. Tässä ei olisi sanottu, että kuinka paljon tästä hiilihydraatista on sokeria. Niin se on tietysti makuasia, että paljonko sinne laitetaan. Mutta se, että ne tulee eri fraktioina, niin se on mun mielestä elintarviketieteen kehitystä. Et meidän ei tarvitse ottaa sitä kokonaista vehnäjauhoa tai panna maitoa, kun me tarvitaan vaan se proteiini tai se tärkkelys tai se glukoosi tekemään se teknologinen rakenne ja maku. Et osta tätä ajatusta. No me en edes ajattele niin. Ajattelepa niinkin päin, että säästetäänkö me raaka-aineita, jos kaikki käytetään tehokkaasti hyväksi. Voisin kääntää niinkin. Että säästetäänkö me raaka-aineita, jos mitään ei hukata. Ja sitten toisaalta me tehdään tuote, jota kaikki ehkä voi syödä. Nekin, jotka ehkä, en nyt sano just tästä tuotteesta, mutta se mahdollistaa sen, että me voidaan tehdä niitä gluteenittomia ja laktoosittomia vaikkapa. Se, että me osataan vähän separoida niitä ainesosia. Siellä takana. Mitä vikaa siinä on, että tehdään ruokaa halvempaa? Ei kai siinäkään mitään vikaa. Ihan. Sehän on hyvin eettistä, että säästetään kaikesta ja vaikka käytetään lisäaineita, jotta ruoka säilyy ja niin edelleen, ei hukata sitä Kyllä. tiloille. Sehän on hyvin hyvänä asia. Ja kun saatu halvemmaksi, niin voidaan tehdä jotain muuta, tulla vaikka kuuntelemaan tänne näin. No niin. Voi sanoa, että ei ollut 20 vuotta sellaista mahdollista. Aivan. Ei siinäkään ole vikaa, ei ruoan tarvitse maksaa maltaita. No, tästä muutama sana, että mitä se on se aito ja puhdas ja luonnollinen, mikä tuntuu olevan semmoinen tämän päivän trendi. Niin, mä ihan haluaisin, että te ajattelette tätä, että se, että joku on luonnollista, niin ei se ole sama asia yksiselitteisesti, että se on turvallista. Et ihan oikeasti nyt olette ollut sienimetsässä esimerkiksi, niin aivan varmasti tiedätte, että on paljon sieniä, jotka ei suinkaan ole noin vaan syötävissä. Tai miksi me ei syödä esimerkiksi vihreätä osaa perunasta, tai miksi näitäkin suositellaan vaan harvoin käytettäväksi. Sen takia, kun siellä on alkaloideja, jotka aiheuttaa meille vatsavaivoja. Pieni harmi, mutta myrkkyoire sekin. Tai miksi sanotaan, että papuja pitää liottaa ja keittää. Sielläkin on sellaisia aineita, jotka aiheuttaa meille vatsaoireita. Tuohon nitraattiin mä vieläkin palaan, että se ihan oikeasti ei ole vaan niin kuin lisäaineongelma. Mutta luonnollinen ei ole sama asia kuin turvallinen, että ei pidä sillä lailla uskoa. Entäpä tämä, herättääkö jotain intohimoja? Superfood on vähän niin kuin semmoinen mennyt asia onneksi,
koska mitä tämäkin kuva edustaa, niin se edustaa kyllä tämmöisiä kuivia, kaukaa tuotuja tuotteita. Mitä kauempaa sitä parempaa? No vähän on ollut semmoinen niin, että mitä kauempaa tuodaan, sitä ihmeellisempää, mutta ihan oikeasti kun jotain kuivataan, se konsentroidaan, siellä erilaiset mahdolliset vieraat aineet konsentroituu ja onhan siellä myöskin se mikrobiologinen kontaminaatio mahdollinen, kuivataan, jauhetaan. Eikä nämä tuotteet, vaikka kuinka sanottaisiin, että joku kojimarja on nyt luomua, niin kyllä se ihan yhtä lailla jää tuolla tullilabrassa kiinni vähän dioksiinista ja raskasmetalleista. Et ei musta tämäkään niin ole oikea tie. Jos halutaan, oleva. Se oli ihan piristävä uutinen, tullilabraan jää kiinni asia. Joo. Se oli mun melkein enemmän positiivinen uutinen kuin negatiivinen. Kyllä sinne jää kaikenlaisia elintarvikkeita, niin luomua kuin näitä superruuiksi sanottuja ja ihan tavallisiakin. Niin kuin EU-stakin tai EUn ulkopuolelta tuotuja elintarvikkeita yleensä. Jos te haluatte niin kuin faktatietoa lisäaineista, niin kyllä mä suosittelen, että hankitte tuommoisen pienen e-koodiavaimen ja kuljette sen kanssa kaupassa. Tai sitten käytätte sitä mobiiliversiota. Tämä on hirveän kätevä. Siis kyllä minä tarkistan ihan joka kerta, kun käyn kaupassa, että mikä tämä olikaan. Musta on kiva tietää. Ihan senkin takia. Ja sitten kun siellä on tämmöisiä erilaisia koodeja, niin ne on aika mielenkiintoisia, että sitten tietää, että onko tämä aine vaikka eläinperäinen tai onko tämä kenties semmoinen, mistä voi tulla yliherkkyysoireita. Onko teillä nämä käsilaukussa tai kotona? Joillakin on. Hyvä. Se on ihan kiinnostavaa tietoa. Kiinnostaa löytää esimerkiksi askorbiinihappoa löytää shampoosta silleen, että mitä täällä tekee, mutta silleen kun se on vaan hapamuuden säätöaineena siinä, että kyllä. Mainostetaan sitten Joo. se mitä päämähtää, se on vesiliukura, mihin se menee sieltä. Joo, tämä on myös oma mysteerinsä, että jos sä paat ulkoisesti, niin kuinka paljon siitä sitten loppujen lopuksi tulee meidän käyttöön. Mä joskus katselin näitä, että niin oikeastaan ainoa rasvaliukka, että ne menee ihon läpi. Mutta silleen niin kuin D-vitamiini ja mitähän muita niitä rasvaliukoisia nyt olikaan, niin ei ne tekivät ihon paksuksi ja punakaksi ja silleen. Ei se ihan kuulosta sellaista, jota halutaan. Mutta sanotaan, että nyt kun taas tämä nanoteknologia on tullut, niin sit me saadaan niin pienissä muodoissa erilaisia aineita, että ne alkaa jo mennä sit ihan toisella lailla läpi ihosta ja kenties myös hengityksen mukana. Et se on vaatii jo ihan erilaisia niin kuin turvallisuusselvityksiä tämä alue. No sitten puhutaan vähän niistä lisäaineesimerkeistä. Ja mä oon valinnut tähän muutama esimerkki, jotka liittyy niin kuin turvallisuuteen. Eli puhutaan nitriitistä ja orgaanisista hapoista, puhutaan ruoan rakenteesta ja sitten näistä ulkonäköasioista, väristä ja toisaalta myös mausta. Ja mä olen sitä mieltä, että kun me käytetään lisäaineita, niin sekin on yksi tapa lisätä ruoan säilymistä ja vähentää ruokahävikkiä. Jos ajattelee, että nyt on taas hillottu esimerkiksi, niin kyllähän niihin hometta tulee aika nopeasti, jos ei siellä ole puolukka asialla. Kyllä ehkä olette jotkut, jotka ovat hillonneet, niin panneet sinne atamonia. Tai pesseet edes ne pullot atamonilla, mihin pannaan mustaherukkamehua. Ja mitä sitä atamoon nyt sisälsikään, bentsoihappoa. Se on aivan tavallinen. Ole hyvä. Onko sinulla tietoa noista kauppojen hävikeistä verrattuna luomuun, missä ei ole sitten tavanomainen, niin on esimerkiksi säilöntäaineita, niin onko sulla siitä tietoa? Mulla ei ole sellaista faktatietoa, että meneekö vaikka semmoinen lisäaineleipä vähemmän haaskuuseen kuin semmoinen, missä ei ole lisäaineita. Olettaisin. Mä en usko, että kukaan varsinaisesti niin kuin tässä valtakunnassa kerää semmoista tilastotietoa. Mä luulen, että se on semmoista havainnointitietoa, jos kysyy niin kuin vaikka Keskolta tai S-kaupasta, että minkälainen tuntuma heillä on. Koska kyllähän siellä joku, joka ne leivät pois kerää, niin hänellä on käsitys asiasta. Mutta siis itse voitte tehdä ihan kokeen tästä asiasta, että ostatte lisäaineetonta leipää ja lisäaineellista leipää ja tsekkaatte, että montako päivää voitte syödä. Et mulle on aina ollut
mieluisa yllätys se, että kun mä matkalta tuun kotiin ja mä oon ollut 2 päivää pois, niin siellä on sitä paahtoleipää, joka vielä on hengissä. Ja paahtoleipä on yksi niistä, mihin pannaan sorbiinihappoa. Mutta annas olla, jos siellä on joku niin kuin leikkaamaton leipä tai vaikkapa ruisleipä, niin kyllä on homehtunut. Ole hyvä. Niin miten ihan käytännön asiat, jos vaikka sattuu jäämään kurkku jonnekin jääkaapin perälle ja sitten siinä on toisessa päässä on hometta, niin voiko se vaan leikata pois ja syödä sen loput vai miten siinä kannattaa? No kyllä se virallinen neuvo on se, että ei kannata syödä, koska vaikka se home itsessään, se homesieni ei näytä levinneen, niin se saattaa erittää kuitenkin kemiallisia myrkkyjä, jotka leviää. Ja siinä mielessä ei kande. Mitä tällainen, kun meikäläinen lapsena muistaa, jos jossakin oli hometta, niin se vaan niin otettiin se home pois ja jos se maistui vaikka hillokin, jos se maistui ihan hyvältä, niin siitä vaan syötiin. Nykyään sitä ei enää tehdä. Minkälainen tavallaan niin kuin myrkkymäärä sitä kautta me ollaan saatu itseen? Tämä on just sitä, että kysytään, että kun ennen vanhaa on syöty sitä homeista hilloa, kun on vaan kuorittu se homekohta pois, niin ollaanko me altistuttu sitten myrkyille? Kyllä varmaan ollaan altistuttu. Ja kyllä me ollaan kanssa tässä viisaannuttu, kun tiede on kehittynyt ja menetelmät on kehittynyt, että nyt pystytään sitten mittaamaan sitä hillosta, jossa ei se home näy, niin toteamaan, että kas, täällä on hometoksiineja. Niin näinhän se tiede menee eteenpäin. Siihen maailman aikaan ei ollut kaikkia muita myrkkyjä ja lisäaineita ja kaikkia myrkkyjä, kun ympäristö on täynnä myrkkyjä, että jos homeet söi, niin on ilmeisesti terveempi kuin nykyisin, koska altistuu kaikille mahdollisille lapsista asti. Sekin on ihan hyvä näkökohta ja siis oli teollisuuden saastetta ja autoilua ja kaikkea vähän vähemmän. Niin tämähän ei ole vaan niin kuin yksin siitä kiinni, että mitä me syödään. Ja meidän terveys meinaan. Joo. Tietysti se on vaan hirveän harvinaista, mutta kuinka moni telas syömiseen nyt ja sanotaan 100 vuotta sitten? No jos... oli niin perhana terveellistä, niin kyllä mä oon sitä mieltä vähän, että silloin vedettiin jalat toivoisesti usein. Niin, kyllähän niin kuin, ei mä osaa sanoa, että oliko se ruoka vai ruoan puute vai muuten vaan kovat elinolosuhteet ja syy, mutta kyllähän elinaika on pidentynyt lisäaineista huolimatta. No ei niitäkään ei niin kuin dokumentoitu sillä lailla, että joku kuoli johonkin, niin ei sitä ollut kukaan niin kuin, sanotaanko valvontaviranomainen sitten laittamassa ruksia ruutuun, että hän kuoli nyt E. coli-myrkytykseen. Et ei ehkä tiedetty semmoisesta, että nyt tämäkin on niin kuin kehittynyt, että ikään kuin meillä olisi enemmän ruokamyrkytyksiä, kun me osataan ne detektoida ja me kerätään sitä tietoa. Et se voi joskus vääristää vähän tilastoja. Ole hyvä. Kyllä epidemiologian tutkijoilla on voimakas käsitys siitä, että pidetty elinaika johtuu muun muassa ruokaturvallisuuden huomattavasta paranemisesta. Kiitos. Kyllä tällä nykyisellä on semmoinen käsitys on vallalla ja sillä on näyttöä monella tavalla. Oikein hyvä kommentti. Mitä ne orgaaniset hapot nyt on ja missä niitä käytetään, niitä benzoa ja sorbiinihappoa ja etikkahappoa, niin tämä E200 ja sen kaverit 202 ja 203 ja 4, jotka on sitten niitä erilaisia suoloja, natrium, kalium, kalsium, suoloja samasta asiasta, on vaan eroa, että miten ne liukenee, miten ne on sopivia johonkin elintarvikkeeseen. Niin ne löydetään täältä erityisesti viipaloidusta leivästä ja sitten hirveän suuri osa tämmöisistä maitotaloustuotteista, vaikkapa tämmöisistä levitteistä, niin siellä on sorbaatteja. Ja benzoaatteja, ne ehkä tykkää vähän tämmöisestä happamammasta ympäristöstä, niin mehu on semmoinen selkeä paikka, mistä niitä saadaan. Ja sen takia ehkä lapset onkin tämmöisessä riskissä, että he sitten saa benzoaatteja liikaa. Ja etikkahappo taas, joka on vähän tämmöinen vieläkin happamampi ja sitten siinä on tämmöinen pistävä aromi, niin sitä ei voi kuvitella, että sitä panisi johonkin mehuun, vaan ketsuppi tai muut niin kuin tämmöiset tomaattivalmisteet on hyvä paikka käyttää tämmöistä ainetta. Rikkidioksidi ja sulfiitit, niin nekään ei ole semmoisia aineita, jotka olisi tuntemattomia meille. Ainakin ne, jotka on juonut viiniä tai siideriä, niin kyllä me on altistuttu näille aineille vuosikaudet, koska se on ollut ihan se tavallinen tapa pysäyttää tiettyjen mikrobien kasvu
ja antaa sitten tilaa niille hyville, jotka sitä fiiniä fermentoi. Ja edelleenkin näitä käytetään sitten hyväksi sillä lailla, että tapetaan bakteereja vaikkapa kuivattujen hedelmien osalta tai vaikka perunahiutaleissa. Ja jos ajatellaan vaikka tämmöistä aprikoosia, niin siinä on vielä semmoinenkin etu, että se aprikoosi ei pääse hapettumaan, eli se väri ei pääse muuttumaan ruskeaksi. Et jos te haluatte syödä ruskeita aprikooseja, niin siellä ei sitten ole sulfiittia, mutta näissä oransseissa on. Ja tähänhän liittyy tämä Y-merkintä, ja mitä se tarkoittaa, niin se tarkoittaa sitä, että sellaiset ihmiset, joilla on esimerkiksi astmaa, saavat hengitysoireita, niin heille nämä ei oikein sovi. Että niistä yhtä lailla tulee ylähengitystieoireita. No sitten tämä nitriitti, josta on parin kertaa maininnut, niin miksi sitä ylipäätään sitten käytetään, jos siihen liittyy tämmöistä huolta ja lapset sitten kenties ylittää tämän ADI-arvon? Niin sen käyttö on hyvin perusteltua, koska se on hyvin tämmöinen täsmäaine, joka tuhoaa tämmöisen bakteerin, jonka nimi on Clostridium botulinum, niin sen kasvun. Ja tämä bakteeri, erityisesti sen erittämä myrkky, niin se on todella myrkyllistä. Sitä ei tarvitse olla ihan vähän, niin tulee hengityselinten halvaantuminen ja se johtaa sitten kuolemaan. Ja meillähän on ihan tämmöinen äskettäinen esimerkkikin viime vuodelta, että ihmiselle kävi näin Suomessa. Hyvin harvinainen esimerkki. Ja mistä hän sai tämän niin botuliinimyrkytyksen, niin hän sai sen oliiveista, joihin ei tietenkään ollut lisätty nitriittiä, se ei ole sallittua. Mutta näin voi ikävästi käydä. Ja tämä ainehan on monelle tuttu esimerkiksi tuolta kosmetologiasta, että botuliinipiikkejä otetaan. Ideahan on ihan sama, halvaannutetaan kasvohermoja ja näytetään sitten vähän hehkeämmiltä. Ei ole ryppyjä. Eli täällä on tämmöinen tärkeä funktio, tappaa yksi tietty bakteeri. Lihavalmisteissa tämmöisiä ongelmia tulee myös vakuumipakatusta, kylmäsavustetusta kalasta tai lämminsavustetusta kalasta, että ihmiset on saanut oireita. Ei onneksi ole kuollut kukaan vielä niihin oireisiin. Miksi näitä on ajateltu, että tämä on aine, jolla pitää olla tämmöinen alhainen ADI-arvo, niin erityisesti ollaan oltu huolestuneita siitä, että nämä nitriittiyhdisteet reagoi sillä lailla elimistössä, että niistä syntyy tämmöisiä nitrosoamiini-nimisiä yhdisteitä. Ja niistä tiedetään, että ne on syöpävaarallisia. Ja sen takia näissä toksisuustesteissä on niin tarkastettu erilaisilla isoilla annoksilla, että löytyykö esimerkiksi rotan elimistössä sitten näitä nitrosoamiineja. Ja niillä määrillä, mitkä on niin sallittu lisäainekäytössä, niin näitä ei havaita. Eli se ADI-arvo, joka oli 0,07 milligrammaa kilossa per vuorokausi, niin se ei oikeastaan perustu ollenkaan näihin nitrosoamiineihin, vaan se perustuu sellaisiin haitallisiin löydöksiin, joita on löydetty, kun on tutkittu sydän ja keuhko, niiden toimintaa 2-vuotisissa eläinkokeissa. No joka tapauksessa, kun tiedetään, että on nyt tämmöisiä ihmisryhmiä kuin pikkulapset, jotka saattaa ylittää tämän nitriitti-adin, niin on päädytty sitten säädellä tätä sillä lailla, että on laskettu niitä käyttömääriä. Että sallitaan käytettäväksi vain niin vähän, että se just tappaa tämän bakteerin. 50-150 milligrammaa per kilo makkaraa tai lihaa riittää. Ja sitten Evira on vielä sivuillaan antanut semmoisen ohjeen, että pikkulapset, alle 6-vuotiaat, niin nitriittiä sisältäviä makkaroita tai nakkeja niin korkeintaan kerran tai 2 viikossa. Eli tämä on niin kuin tavallista, että voi myöskin hallita sitä riskiä, että annetaan ohjeistusta. Et ei ole ollut syytä kieltää nitriittiä, koska siitä selkeästikin on hyötyä ajatellen meidän elintarviketurvallisuutta. No nitriittihän ei ole ainoa nitrosoamiinien mahdollinen lähde, vaan nitraatti-nimisestä aineesta syntyy nitriittiä. Ja nitraattihan on sellainen, että sitäpä löytyy ihan salaatista ja pinaatista
tavallisista aineista. Ja kun tämmöinen tapahtuu, että ruoan nitraatti pelkistyy nitriittiksi, niin aika usein se johtaa siihen, että hapenkuljetus heikentyy. Ei nyt välttämättä ihan tule sinisormisia lapsia, jos ne syö 3 nakkia viikossa, mutta tämä on niin kuin yksi mahdollisuus. Että tämä on sellainen, mikä otetaan erityisesti huomioon, kun tehdään varoituksia tai suosituksia koskien pikkulasten syömistä. Ja jostain syystä esimerkiksi jos mennään pikkulapsista aikuisiin, koska lapset nyt ei ole niin kiinnostuneita tuosta rukola-salaatista, niin Evira on tehnyt tällaisen selvityksen, josta käy ilmi, että syystä tai toisesta niin tämä rukola-salaatti on sellainen, joka vetää maasta nitraattia. Tarkoittaako se, että siitä ei saa botulismia? Näin se varmaan tarkoittaa, koska siinä on sitten kuitenkin ainetta, joka muuttuu nitriitiksi ja pystyy torjumaan tämän. Näin on. Eli tämäkään ei ole niin kuin vain lisätyn lisäaineen mahdollinen riski, vaan ihan oikeasti salaattiriski myös. 50 grammaa, se on aika vähän, niin oli se annos. Sitten muutama esimerkki tuolta ruoan rakenteesta. Jäätelö, Aino luo mielikuvia. Varmaan siitä, että ollaan siellä aidon ja luonnollisen tiellä. Ja tuossa kun katsotte pitkää ainesosa luetteloa, niin ei ole EKD. Mutta on lisäaineita. Mun silmiin nämä lisäaineet ei ole millään lailla pelottavia. Siellä on semmoisia lisäaineita, joita tarvitaan ylläpitämään sen jätskin rakennetta, joka on emulsio. Majoneesi on semmoinen, maito on semmoinen. Ja sitten siellä tarvitaan myös semmoista vaahtorakennetta. Ja siihen tarvitaan just näitä rasvahappojen mono- ja diglyseriidejä, soijalesitiiniä. Siihen tarvitaan näitä Johanneksen leipäpuujauhetta ja guarkumia, että me saadaan tämä rakenne aikaan. Eikä mua millään lailla hermostuta myöskään nämä värit. Jos sanotaan, että on vaniliinijäätelöä, niin se on aika varmaa, että sieltä löytyy beta-karoteeni värinä, koska meille tulee sellainen mielikuva, että se on vähän aitoa, kun se vaniliini on ikään kuin vähän semmoista kellertävää. Ja myöskin näitä sakeuttamisaineita tarvitaan jogurtin rakenteeseen. Sekin on emulsio. Ja emulsio on vaan se, että on vettä ja rasvaa sekaisin ja halutaan, että ne pysyy sekaisin eikä erotu toisistaan. Ja eri valmistajat, niillä on vähän niin kuin omat tykkäämisensä, että kuka käyttää guarkumia, niin kuin esimerkiksi Valio yleensä jogurteissa. On sitten tietty tuotelinja, joka on ollut, tämä itse asiassa on poistunut markkinoilla, nythän meillä on ne punavalko tai pakkauksiset tuotteet, sama Profil tuoteryhmä, proteiinivälipala, mutta mikä tämmöinen sakeutusaine siellä on, niin tuo on vähän aika tuntemattomampi. Sen nimi on polydextroosi. Ingmanilla on ihan tämä tavallinen hedelmänkuoren pektiini. Ja Danone käyttää mielellään karrageenia. Ja kaikki nämä on niinku tämmöisiä tietoisia valintoja, että se emulsio tuntuu meidän suussa erilaiselta. Että onko vähän vetisempää vai onko lohkeavampaa. Totta kai myös se, millä se jogurtti on saatu aikaan, se bakteeri, joka fermentoi, niin sillä on tietysti myös vaikutusta. Mutta mitä ihmettä nämä aineet nyt on? Niin ne on peräisin puista, hedelmien kuoresta ja levistä. Eli esimerkiksi Johanneksen leipäpuujauhe tai guarkumi, niin ne on tämmöisiä, sanotaan vaikka tuolla Kreikassa ja Intiassa ja lämpimissä Välimeren maissa kasvavista puista ja pensaista, joissa on palkoja, vähän niin kuin papumaisia palkoja, ja sieltä saadaan tätä ainetta. En voi sanoa, että ihmiset ihan söis näitä papuja, ettei niitä ehkä sillä lailla hyödynnetä. Ehkä jotain perinneruokia saattaa olla, mutta ei voi sanoa, että näitä nyt ihan muuten ruoasta saisi, kun että ne lisätään lisäaineina. Näihin puuraaka-aineisiin verrattuna niin oikeastaan levät on sillä lailla poikkeus, että esimerkiksi karrageenia, niin sehän on ollut ihan semmoinen perinne jälkiruoka esimerkiksi Irlannissa, että tehdään levästä maitohyytelö, että sitä on syöty.
Ja jos ajatellaan aagaria, niin kyllä se meilläkin on ihan tavallinen, käytetään hillojen marmeladien valmistuksessa. Ja siis nämä on levien ainesosia, ja sushi taitaa olla aika suuri trendi edelleen, ettei nämä ole sen kummallisempia. Ja mistä sitten saadaan pektiiniä, niin sitruunankuoresta on ollut tärkeä lähde, ehkä yksi tärkeimmistä, mutta yhtä lailla myöskin omenan kuoresta saadaan pektiiniä. Ja jos mä vertaan nyt vaikka näitä sakeuttamisaineita siihen, että minkälaisia neuvoja me annetaan niin kuin ravitsemuksen ja terveyden suhteen, niin sehän on hyvä asia, että on kuitua ruuassa ja sitä pitäisi jonkun verran syödä. No nämä aineet on kuitua. Et jos niitä olisi sinne lisätty sopiva määrä jogurttiin, vaikka pektiiniä, niin siellä tuotteen kyljessä voisi sanoa, että sisältää kuitua. Lisäainetarkoituksessa ei tarvita niin paljon, kun me tarvitaan kuitua noin muuten meidän ruoasta. Tuo polydextroosi on myös kuitua. Tai sitten tämmöinen, nyt kun puhutaan paljon näistä terveysväitteistä, jotka on sitten mielellään tämmöisiä tieteellisesti toteen näytettyjä, niin yksi näistä kuiduista, tämmöinen glukomannaani, jota saadaan konjak-nimisestä mukulajuuresta, niin sitä on jo käytetty hyväksi tämmöisessä kaurajuomassa esimerkiksi, jonka nimi on Oat Trim, ja sillä väitetään, että se auttaa painonhallinnassa. Ja se on tieteellisesti toteen näytetty väite. Tämä on ollut ihan kiintoisa esimerkki, kun jonkun verran on teollisuuden kanssa tehnyt töitä ja on katsottu vaikka karkkien tuoteselosteita. Ja kaikki nämä tämmöiset salmiakkihedelmäpastillit, niin niissähän on arabikumi se perusraaka-aine. Ja arabikumi on siis kuitua. Ja nyt jos syötte 4 askillista vaikka muumi- tai salmiakkipastilleja, niin olette saaneet päivän kuituannoksen. Näin tämä luokittelu menee, että täältä ihan voi katsoa 34 grammaa 100 grammasta ja kun on 20 gramman aski. Sitten ehkä tuosta, kun puhutaan ruoan rakenteesta ja lisäaineista, niin ehkä sitäkin voi aina miettiä, että näitä valintojaan. Että mä oon aivan varma, että kermalla tulee olemaan paikka meidän ruoanlaitossa. Et sehän on aivan lyömätön tuote, kun tehdään jälkiruokia. Mutta jos mä itse ajattelen niin kun terveyden kannalta niitä valintoja, niin kyllä jos mä teen kotona broilerikastiketta, niin kyllä mä valitsen tämän vähärasvaisemman ja kasvirasvaa sisältävän tuotteen. Eikä mua kiusaa se, että siellä on näitä selluloosaa ja xanthanikumia ja rasvahappoja ja vähän väriä. Et se on niin kuin valinta muiden raaka-aineiden suhteen. Aika usein rinnastetaan myös tämä voi versus margariini. Ja jos käy näiden ravintotietäjien luennoilla, niin kovasti margariini saa huutia. Mutta miksi? Sehän on hirveän hyvä tapa syödä kasvirasvaa, jotka on saatettu kiinteeseen muotoon emulkoimalla. Ja miten se emulkointi on tapahtunut, niin sinne on lisätty taas tiettyjä rasvaosia ja sinne on lisätty lesitiiniä. Mitä tänne on pantu lisäksi, siellä on se sama sorbaattisäilöntäaine ja sitten siellä on vähän sitruunahappoa, säädellään pH:ta. Mitä etua tässä on voihin verrattuna, paitsi ne hyvät rasvahapot, niin täällä on vielä D-vitamiinia, jota margariiniin saa lisätä. Et mun mielestä sitä ruoan valintaa ratkaisee vähän muukin kuin se, että mitä lisäaineita, onko siellä lisäaineita. Sitten tämmöinen valmisruokaesimerkki myös, toinen, joka kohutti kansalaisia ja varsinkin näitä koululaisten vanhempia, niin oli perunamuusi. Anna-lehdessä oli sellainen artikkeli, jossa puhuttiin 2 rouvasta, jotka oli kovin huolestuneita koulun keittiössä tarjottavasta perunamuusista, koska siinä oli hurjasti lisäaineita. Eikä ne tykännyt myöskään niistä valmistusaineista. Totta kai perunamuusi voi tehdä ihan oikeista perunoista käsityönä,
Se on jotkut kummalliset rajoitteet, jotka estää sen perunan käsittelyn meidän koulujen keittiössä. Voi myös käyttää pakastettua perunamuussia, jossa ei ole lisäainetta. Mutta mitäs kummallista täällä nyt sitten loppujen lopuksi olisi? Me ollaan puhuttu jo noista rasva-aineista ja fosfaatista. Ja sitten täällä on vitamiinit. Tässä on C-vitamiinia ja sitten tuolla on E-vitamiini. No jos perunamuussi on C-vitamiinin ja E-vitamiinin lähde, niin sekään kai ei ole ihan huono asia. Mitä ne siellä tekee, varsinkin tämä C-vitamiini, niin se estää sitä perunamuussia ruskettumasta. Ja jos me ajatellaan C-vitamiinia ja muita vitamiineja, niin oikeastaan niitäkin käytetään tämmöisenä hapettumisen estoaineena ja väriaineena erilaisissa tuotteissa. Yksi näistä B-ryhmän vitamiineista, tämmöinen riboflaviini, niin se on väriltään keltainen. Ja se on ihan tyypillinen, mikä löytyy vaikka herkkukurkkupurkista. Tai vaikka jos on tehty soijavalmiste, niin siellä voi olla hapettumisen estoaineena tokoferolia, E-vitamiinia. Ihan hyvä asia. Se estää rasvaa hapettumasta. Tai yhtä hyvin tämmöinen kinkkuleike, niin sieltä voidaan saada C-vitamiinia. Jos näitä niin kuin määriä suhteuttaa siihen, että mitä meidän ravitsemussuositukset sanoo, niin mehän ollaan toki pienissä pitoisuuksissa, että on vain yksi pieni puro sen muun ruoan joukossa. Jos puhutaan C-vitamiinista, niin siihen liittyy kovasti tämmöistä terveyskiinnostusta. Jos olette seurannut vaikka näitä probiootteja sisältäviä tuotteita, niin yhteen ja toiseen onkin nyt lisätty sekä C-vitamiinia että D-vitamiinia. Ja näin ollen tämä terveysväite, että vahvistaa vastustuskykyä, pitääkin paikkansa. Eli tavallaan mun mielestä ei ole syytä niin kuin peljästyä askorbiinihaposta perunamuusissa, jos muuten on kiinnostunut C-vitamiinista ja syö sitä sitten appelsiinimehussa tai näissä probioottivalmisteissa. Sehän on yksi ravintoaine. Sitten muutama esimerkki vielä väristä. Se on mun viimeinen tämmöinen esimerkki väristä ja makeutusaineista, ja glutamaattikin mulla taisi vielä olla. Keinotekoiset makeutusaineet, tuossa tuo aspartaami tulikin jo mainittua ja muutama muu, niin näähän on tietysti semmoisia kemistien keksintöjä. Että on löydetty sattumalta tai tietoisesti joitakin aineita, joilla on valtava se potentiaali tuottaa se makea maku, makea aistimus meille. Et jos ajattelee, että joku neotaami, joka on tämmöinen aspartaamin johdannainen, niin se on 10 000 kertaa makeampi kuin sokeri, niin se on aivan mieletöntä. Ja tarkoittaa myös, että tämmöistä ainetta ei tarvita kuin tipan osa siihen tuotteeseen, jotta saadaan makeus aikaan. Mutta nimet tietysti kovin kemiallisia ja ehkä saattaa säikyttää monia kuluttajia, ja näähän nyt kuuluu tietysti näihin kevyttuotteiden joukkoon. Ja kuinka paljon nyt aspartaamia saisi laittaa vaikka virvoitusjuomaan tai jogurttiin, niin 600 milligrammaa litraa kohden. Ja aika usein se on niin, että yksi tämmöinen makeutusaine ei oikein tuota sitä sokerin niin kuin makuprofiilia, niin sitä täydennetään sitten jollain toisella, joka lisää tätä sokerin kaltaisuutta, että sitä tavoitellaan. Et esimerkiksi aspartaamiin liittyy semmoinen vähän metallinen sivumaku, kun johonkin toiseen saattaa liittyä vähän semmoinen pistävä tai lakritsimainen sivumaku. Esimerkiksi steviolyglykosidit, niin ne on aika pistäviä. Niitä ei voi laittaa hirveästi tuotteeseen, vaan pitää laittaa fruktoosia perään, että saadaan se hyvä maku. No tämäkin on tämmöinen valinnan paikka, eli puhutaan taas sitä keveydestä. Et jos nyt kuluttaa kohtuullisesti makeita mehuja, mukaan lukien appelsiinimehu, niin ei varmaan ole mitään syytä niin kuin pohdiskella tätä, että pitäisikö osa mehuista olla sitten keinotekoisesti makeutettuja. Mutta jos tietää juovansa kohtuu paljon mehua, niin miksei tämä voisi olla vaihtoehto. Eli jos mä ajattelen vaikka omia lapsiani, niin tämmöinen 0,5 litraa mehua päivässä on aika tavallinen annos.
Ja jos siinä samalla vedetään 50 grammaa sokeria, niin äiti ei ole kyllä kauhean iloinen. Et kyllä meidän kaapista löytyy tämä mehu, jossa on sitten asesulfaamia, sukraloosia ja vähän kaikenlaista muutakin ainetta. Totta kai voi juoda myös vettä, mehua, maitoa ynnä muuta. Sitten sitä natriumglutamaatista, josta kans kauheasti puhutaan. Mitäs tämä nyt oikein on? No, kaikki olette varmaan tietoisia, että se on yksi meidän perusmauista, siinä missä on karvas ja suolainen ja makeakin. Ja tämä johtuu siitä, että meidän kielessä on reseptoreja tälle glutamaattimaulle. Eli me reagoidaan siihen, me tykätään sitä mausta. Ei taida olla sellaista ihmistä, joka ei niin kuin tähän jollain lailla reagoisi. Ja tämä on tullut japanin kielestä tämä nimi, koska tämä on siellä ensimmäiseksi löydetty, todettu, että tämmöinen makuaistimus syntyy natriumglutamaatista. Tuossa nyt näkyy tämmöinen kemiallinen rakenne. Siinä on yhden aminohapon, tämmöinen proteiinin rakennusosan kemiallinen rakenne, tämmöinen glutamiinihappo. Ja sinne kun tuohon kohtaan siitä tehdään tämmöinen vesiliukkoinen suola, natriumglutamaatti, niin se on ainoa ero siihen tavalliseen proteiineissa, valkuaisaineissa olevaan glutamiinihappoon nähden. Ja mistä me tätä saadaan? Ne tietenkin lihaliemivalmisteet, ihan tavallinen ainesosa, jos käytetään vaikka näitä keittoaineksia. Siellä löytyy natriumglutamaattia, mutta myös muita aromivahventeita, jotka on samantyyppisiä kuin natriumglutamaatti. Ja tämäkin on tietysti osa mainostusta, mutta toisaalta osa myös sitä, että kyllä mä koen, että elintarviketeollisuus myöskin kuuntelee kuluttajaa. Että sehän on kuluttajan mielipide, jota ne kuuntelee. Et ei kuluttajasta nyt tässä yhtäkkiä tule sellaista asiantuntijaa, joka vakuuttaa teollisuudelle, että nyt natriumglutamaatti on vaarallista, että älkää laittako sitä tuotteisiin. Ollaan vaan tällä tasolla, että me ei haluta sitä. Ja teollisuus tekee reseptimuutoksen. Ja mä olen ymmärtänyt tilastoista, että tämä tämmöinen ei-natriumglutamaattia kampanja, niin se on nostanut 10% Snellmanin liikevaihtoa. Et se on ollut kyllä ihan toimiva juttu heille. Mutta niin kuin näette, niin onhan tuolla nyt hyvänen aika lisäaineita. Ja rakentavat uuden tehtaan. Kyllä. Joo, sulla oli kysymys siellä. Joo, just tähän liittyen, niin minkälaista määristä siinä puhutaan sitten, että paljonko siinä lihassa on luonnostaan sitä ja paljonko siinä sitten lisätään, että onko se mitattavissa? On. Ja sitten myöskin, että kun sitä lisätään monen muukin vihanneksiin ja tällaisiin. Joo. Sitten tulee toinen kysymys. Joo. No se, mitä eurooppalaiset keskimäärin saa niin kuin natriumglutamaattia, niin se on ehkä semmoinen 0,5 grammaa päivässä normaalikäytöllä. Ja sitten jos käyttää paljon tämmöisiä natriumglutamaattia sisältäviä tuotteita, niin sitten tulee vielä gramma lisää. Eli ollaan semmoinen 1,5–2 grammaa. Ja niillä määrillä, mitkä on niin kuin testattu näissä erilaisissa ihmiskokeissa, että on annettu 5 ja 10 grammaa ja testattu, että saako ihmiset oireita, ja niitä ei ole näkynyt. Eli tämä natriumglutamaatti on sellainen, jolla ei ole ADI-arvoa, ja sitä saa lisätä kuinka paljon vaan elintarvikkeisiin. Mutta eihän niin tapahdu, koska kyllähän sekin jotain maksaa, ja sitten tulee maku erilaiseksi kuin mitä halutaan. Paljonko tuollaisessa paketissa voisi olla sitten lisättyä silloin, kun siinä on lisätty, niin suhteessa siihen luonnolliseen? No nyt mä en sitä tietoa just hakenut esille, että se ei ole mun päästä ei tule nyt ihan hyllyltä se, että paljonko lihassa on, niin kun, jos ajatellaan, että paljonko siinä on proteiinia, paljonko siitä proteiinista on glutamiinihappoa ja paljonko sitten on lisätty. Se on kyllä sellainen tieto, että jos sä haluat, että mä sen sulle selvitän, niin laita mulle sähköposti, etunimi, sukunimi @helsinki.fi, niin mä etin vastauksen. Joo, ihan hauska tieto tommonenkin. Joo. Sulla oli vielä? Vielä tähän jatkokysymys, tuolla esitetty tuo Y-määrä, on EK:n perässä, niin olen ymmärtänyt, että tämä natriumglutamaatti joillekin yliherkkyysoireita aiheuttaa, niin onko siitä mitään? Mitä sen Y-määrä sitten saa? No, Se lienee kai
tai kuitenkin näin tapahtuu, että yliherkkyys voi johtua? Täytyy olla semmoisia osoitettuja niin kuin kokeita ihmisillä, että ne on todellakin saaneet sitä ainetta ja sitten on voitu mitata niitä yliherkkyysoireita. Ja mielellään tietysti ihan semmoista allergiavastetta, että IgE-vasta-aineita on näkynyt veressä. Ja semmoista tämän aineen kohdalta ei ole pystytty osoittamaan. Ja jos näistä seuraavista slaideista löytyy muutama vastaus siihen, niin jos ajatellaan, että miksi joku lisätty natriumglutamaatti aiheuttaisi sen enempää oireita kuin ruoka, koska sitä glutamiinihappoa on hirveästi saatavilla vaikkapa parmesanjuustossa tai soijakastikkeessa tai hiivauutteessa, jopa vihanneksissa. Et se on ihan tavallinen niin kuin, tämmöinen vapaanakin esiintyvä aminohappo. Ja jos me ajatellaan sitä fysiologiaa, niin ei meidän elimistö erota sitä aineenvaihdunnassa, että tuliko se nyt lisäaine natriumglutamaattina vai tuliko se siitä proteiinista. Se menee ihan samaan metaboliaan. Et jos joku ihminen esimerkiksi on herkistynyt natriumglutamaatille, ja näitä ihmisiä on, niin aivan yhtä lailla hän saa oireita parmesanjuustosta. Sinä olit totta. Menisin sanoa, että tällä glutamaatillahan on oikeasti pitkä perinne Kauko-idän ruokavalmistuksessa. Eli se on tämän tietyn tyyppinen tärkkelys, jota käytetään siinä. Ja mä muistan, että sen nimi oli Kiinassa jotain sellainen makupulveri tai jotain tällaista. Ja siinä on oikeasti satojen vuosien perinne. On. Joo. Mulla on paljon aasialaisia opiskelijoita, kun meillä on semmoinen englanninkielinen maisteriohjelma, niin ne sanoo, että se on ihan heidän keittiön pöydällä pussi. Siitä heitellään ruokaanko ruokaan. Ja ei heillä ole tämmöistä kiinalaisen ravintolan oireyhtymää, mitä meillä esiintyy. Ja sitä ei ole niin kuin pystytty löytämään, sitä ei ole niin kuin pystytty todentamaan, että tämä olisi syypää ja millä lailla se yliherkkyys nyt kehittyisi. Ja sitten on hyvä myös muistaa, että yliherkkyys ei ole niin kuin syy tehdä ADI-arvoa. Että se on syy, että kuluttajan täytyy saada siitä tieto, että näin voi olla. Mutta se ei ole tämmöinen haittavaikutus. Ole hyvä. Jossain väitettiin vaan, että toi natriumglutamaatti niin syödessäkin hajoaa melkein saman tien sitten natriumissa. No niin se tekee. Ja sen takia mä sanoinkin, että se menee ihan samalla lailla siellä mahassa sinne. Se kun näkee tämmöisiä hirviötarinoita, että kuinka glutamiinihappo kiertää aivoissa ja aiheuttaa sitä sun tätä, sillä ei ole mitään tekemistä meidän syömän natriumglutamaatin tai proteiinin kanssa. Että aivoissa kuuluu olla, sitä syntyy siellä glukoosista ja glutamiinista, että siellä on ihan omat järjestelmät. Miksi me tarvitaan aminohappoja, paitsi elimistön rakennusosiksi, proteiiniksi, energiaksi, niin monet aminohapot on myös tämmöisiä hermojen välittäjäaineita. Se on niiden tehtävä. Ei ne pääse noin vaan aivoihin. Et se on ihan huuhaata. Tuossa mainitsit, että kiinalaisilla on keittiössä pussi kaupalla tätä natriumglutamaattia. Onko sitä Suomesta helposti? Tai miten helpoimmin saatavilla? Nykyisin on näitä tuotteita, missä sitä ei ole, niin kuinka siitä lisätään takaisin? Meet semmoisen aasialaisen kauppaan. Sieltä ostetaan pussi. Ihan Suomessa. No sielläkin on joo. Mut tavallaan jos ajatellaan, niin. Siis tämähän on ihan mainio mauste. Ja toisethan sanoo vielä näin, että tämähän vähentää suolan käyttöä, joka taas on selkeä riskitekijä. Verenpaine nousee, sydänkuolemat lisääntyy. Ja natriumglutamaatissa on 1/3 vähemmän suolaa verrattuna natriumkloridiin. Et sekin on niin kuin positiivinen asia. Iltalehti ei musta kauhean usein kirjoita ihan semmoisia järkeviä juttuja, joita kannattaisi siteerata, mutta joskus onnistuvat. Eli tämä on yksi semmoinen, jossa selkeästi sanottiin, että ei ole semmoisia haittoja, joita tieteellisesti olisi voitu todistaa. Kaiken näköistä vaivaa on pantu natriumglutamaatin piikkiin, mutta ei tieteellisesti ole osoitettu. Sinänsä kiinnostaa, että päänsärky, hengenahdistus, huimaus, pahoinvointi, kihelmöinti on just tämmöisiä tyyppisiä psykosomaattisia oireita. Näin. Mä muistan, kun mä itse 20 vuotta sitten kävin Yhdysvalloissa, joudun kysymään erikseen siskoltani, että miksi täällä kiinalaisessa ravintolassa erikseen sanotaan no MSG? Aivan. Mikä tää juttu on tällainen? Mä en ollut ollenkaan tajunnutkaan, että se on niin joku, mutta se oli siellä muoti-ilmiö siihen aikaan. Se käytettiin markkinoinnissa, nyt se on tullut tänne puolelle Atlantia. Et nyt se on semmoinen peikko niin kuin meidän ruoassa. Ihan turhaan.
Otetaan sitten, jos jaksatte vielä viimeisen esimerkin, niin mennään tuohon värimaailmaan, niin mulla ei ainakaan ruokahalu kasva tämmöisestä kuvasta. Eikö nämä just... niin, siis joskus tekee mieli, mutta ihan oikeasti tämmöinen beigevärinen ruoka, niin se ei kyllä houkuttele. Eli kyllähän me niin kuin halutaan, että ruoassa on väriä. Ja siinä mielessä tämmöinen niin kuin vähän populistinen ohje, että syö värikkäästi, sehän on ihan mainio. Eihän se tarkoita, että syökää värejä, vaan se tarkoittaa, että syökää niitä asioita, mitä niiden värien kanssa tulee, kuidut ja vitamiinit. Siniset ruoat on kyllä aika harvinaiset. Siniset ruoat on harvinaiset, joo. Jos ruvettaisiin vaatii niitä, niin tekisiköhän tehtaat? Mustikka, joo, mustikka, totta. Joo. Se on aika paljon punaistakin. Joo. Sininen on aika vaikea väri kyllä, että se on aika usein kyllä keinotekoinen väri, vaikka jotkut levät sitä pystyy ja kukat tuottaa. Aha, olisi toi merkki lopettaa. Mistä muualta niin kun ruokaan saadaan väriä, paitsi että se on joku kasvikunnan väri, niin ihan samat lisäaineina käytettävät aineet, niin nehän pelittää myös eläinten ruokinnassa. Et kyllähän kanoille annetaan semmoista rehua, joka saa niiden keltua ja kananmunan keltuaisen sitten loistamaan keltaisempana tai oranssimpana, kun ne on syönyt vaikka beta-karoteenia. Ja sama juttu, lehmät syö ruohoa, niin voi on keltaisempaa kesän jälkeen. Tai kirjolohi, jos se on siellä luonnossa, niin se syö äyriäisiä. Jos se on kassikasvatettu, niin sille annetaan karoteeniaineita. Ja sitten se liha on tämmöistä kantaksanttiinipunaista. Ja sitten se on oikeastaan vähän kansakunnasta kiinni, että miten me siihen väriin suhtaudutaan. Norjalaiset taitaa tykätä punaisemmasta lohesta kuin suomalaiset esimerkiksi. Ja se otetaan huomioon sitten rehuvalinnassa. Mutta esimerkiksi englantilainen syö herneensä tämän värisinä. Jos säilykehерneitä kuumennetaan, se aika hauras lehtivihreä väri, niin se muuttuu tämmöiseksi oliivivihreäksi. Ja Englannissa laitetaan sitten vähän tämmöisiä vihreän sinisiä värejä, jotta saadaan toi väri aikaan. Ja täällä nyt on sininen ja kurkumiini on keltainen, millä tehtaillaan tuo väri. Mutta jos vertaatte tähän meidän tapaan, niin siellä se on se oliivivihreä herne ja ei lisäaineita. Me ollaan totuttu siihen. Mitä se semmoinen lisätty väri on, niin eihän me oikeasti puhuta ihan vaan siitä, että ne on vaan karkeissa ja limsoissa. Ja kyllä mä väitän, että vaikka tuota punajuuriväriä on vaikka jossain jogurtissa tai rahkassa, niin sitä on kuitenkin aika vähän verrattuna siihen, että mä syön pari kertaa punajuuripikkelsiä. Että nämä niin saanti lisäaineena on aika pientä väriaineena. Se on pientä ja mun mielestä syytä ei myöskään ole huoleen sen takia, että suuri osa näistä on todellakin luonnonvärejä. Että on lehtivihreästä kyse, on punajuuriväristä kyse, on viinirypäleistä, porkkanoista. Tämä on ehkä mielenkiintoinen. Tuossa on nyt tuli, hiiltä, lääkehiiltä. Käytetään monenlaisiin tarkoituksiin. Lakussa sitä on. Ja sitten mikä toi tuommoinen sokerikulööri on, se on se ruskea väri, mikä on vaikka kokisjuomessa. Ja sitä me tehtaillaan, jos me tehdään kandeerattuja omenoita. Kuumennetaan sokeria tai liimataan piparkakkutaloa, ettei se ole sen kummallisempi aine. Kun väreistä puhutaan, niin atsovärit on semmoinen, joka herättää tunteita. Ja ne on ilman muuta keinotekoisia. Ei luonnossa ei ole sellaisia, tai minä en ainakaan tiedä sellaisia yhdisteitä, missä olisi tämä atso, kahden typpimolekyylin välinen sidos. Että nämä on kyllä sellaisia, jotka on tehtailtu, ja idea on se, että ne on kirkkaita ja ne pysyy, vaikka liuoksen happamuus vaihtelisi. Ja siellä on paljon sellaisia aineita, noin mitkä mä oon punaisella maalannut, niin ne on ollut mukana sellaisessa kokeessa, jossa se on oikeastaan ainoita niitä, missä mä tiedän, että on ihan testattu tämmöistä yhteisvaikutusta. Et tehtiin Englannissa pikkulapsilla tämmöinen koe, että lapset sai muutamia atsovärejä, noin mitkä on punaisella merkattu, ja sitten siinä oli benzoehappoa. Ja sitten lapsista tuli vähän semmoisia seinille kiipeileviä ja ei jaksattu oikein keskittyä.
Ja siitä asiasta sitten otettiin kiinni ja tämä EFSA niin teki sitten ihan tieteellisen selvityksen, että mistä tämä mahtaa johtua. Ja mitään tämmöistä niin kuin mekanistista selitystä ei asialle löydetty. Et ei voitu sanoa, että tämä on nyt tämän yhteisvaikutuksen syy. Ja sitten päädyttiin sitten siihen, että ei vedetä atsovärejä pois markkinoilta, mutta jos näitä punaisella merkattuja värejä on käytetty tuotteessa, niin sitten tuotteessa pitää olla tämmöinen varoitus, että se voi vaikuttaa haitallisesti lasten aktiivisuustasoon ja heikentää tarkkaavaisuutta. No, tämä ehkä joskus on ollut ongelma, että karkeissa on saattanut löytyä atsovärejä, mutta aika hyvin on kyllä poistettu EU-markkinoilta nykyisin nämä. Et mistä atsovärejä saataisiin, niin käytättekö kovin usein näitä tuotteita? Sieltä löytyisi. Miten se on kauteväriä? Se on, siis siihen lisätään vähän ruskeata väriä, niin että se ikään kuin näyttää kiinnostavammalta, että se ei ole harmaa. Että se on tämmöinen. Ei kaikissa, kyllä se pitää lukea pakkauksessa, jos on näin käytetty. Ja vihreissä on yleensä tämmöinen klorofylliini, joka on ihan lehtivihreä, joka on vähän parannettu. Et se on pysyvämpi väri. Et se on luonnonväri. Mutta joskushan sattuu niin, että syö vihreitä kuulia ja ne ei olekaan semmoisia kirkkaa vihreitä, vaan ne onkin oliivivärisiä. Ja silloin vaan tietysti lähetetään pakkaus takaisin tehtaalle, koska sitten väri ei ole pysynyt. Se on muuttanut muotoaan. Ole hyvä. Kiinnostaisi tietää siitä ylivilkkauskokeesta, että minkä takia ne ei pystynyt sitä sitten niin mätsäämään niihin, että oliko se jotenkin huonosti tehty se koe vai niin mikä siinä on se? Mun mielestä se koe ei ollut mitenkään niin huonosti tehty, että se oli ihan tämmöinen arvovaltaisessa lehdessä julkaistu koe, ja jos sä enemmän tietoa haet, niin hae EFSAn kautta, että kyllä se löytyy tämä koko koejärjestely. Ja sitten tietysti, jos löydetään joku ilmiö, niin totta kai tiedemiehiä kiinnostaa, että mikä tässä on niin kuin taustana. Että mitä tämä cocktail sitten stimuloi niin, että näiden käyttäytyminen muuttuu tällä lailla. Niin kuin jostain ylimääräistä sokeria niin kuin osataan sanoa, että miksi näin muuttuu käytös, mutta näistä ei osattu. Niin joo, se saatiin selville, että näistä se johtuu, mutta ei sitä mekanismia. Näin arveltiin. Joo. No, kun verrataan kontrolliin, jotka ei saanut näitä, niin se niin kuin ikään kuin osoittaa, että se johtuisi näistä. Onko vihreät kokteilit sitten toivottavampia syötävänä kuin punaisissa vaan? Vihreissä olisi niin, siis vihreissä saattaa ehkä olla patentti sinistä ja kurkkumiinia, tai sitten siellä voi olla se ihan vaan patentti vihreä, kyllä sielläkin atsovärejä voi olla. Että nämä on vain tiettyjä esimerkkejä, että sä voit, jos sulla on se E-koodi vihkonen, niin tsekkaa. Mä oon ihan varma, että sä et syö näitä päivittäin, että se ei varmasti ole mikään huolenaihe sillä lailla. Niin just joo. Se on just se, jos tämä olisi joka päivästä käyttöön, niin sit pitäisi ehkä jo vähän varoa. Meinaan tässä jo lopetella ja sanoa, että kyllä mun viesti on se, että ei E-koodi ole mikään epäilys, vaan E-koodi tarkoittaa sitä, että joku on tieteellisesti turvalliseksi todettu. Että aika harva aine ruuassa on sellainen. Eihän me mitenkään voida kaikkea tietenkään tietää, mutta kyllä tämä on niin aika fakta. Ole hyvä. Se nyt oli se yhteenveto, eli saako nyt tehdä yhden kysymyksen aiheeseen liittyen vielä. Sillä alussa oli se vieraat aineet, eli suoranaiset myrkyt. Mä kuuntelin eilen professori Mikko Salaspuro esityksen yhdestä myrkystä karsinogeenista eli aakasetaldehydistä, joka on monissa ruoka-aineissa, jukuuteissa, ketiileissä, noissa ruokijukuuteissa, jäni edelleen ja erityisesti perillisissä alkoholeissa ja niin poispäin. Niin siellä vain tuli sitten ymmärsin vähän hänen sanomansa, että esimerkiksi acidophilus-piimän tai erilaisten jukuttien tilalla kannattaisi käyttää ihan tavallista piimää ja viiniä. Menettääkö siinä jotain silloin, jos vaihtaa käytettyä acidophilus-piimää ja jukutteja, niin jos vaihtaa pelkästään piimää ja viiniä, niin menettääkö jotain? No, mä oon niin tuosta acetaldehydistä sitä mieltä, että se ei ole kyllä yhtään niin vaarallinen elintarvikkeessa kuin mitä nyt on annettu ymmärtää.
Ja esimerkiksi sitä käytetään tämmöisenä aromiaineena. Ja kun sitä käytetään aromiaineena, halutaan esimerkiksi päärynä aromia tuotteisiin, vaikka jogurttiin tai mehuun, niin siinä yhteydessä sille on tehty tämmöinen turvallisuusarvio. Ja totta kai me tiedetään, että se on ensimmäisen luokan syöpävaarallinen aine. Ja kyse on siitä, että kuinka paljon me altistutaan sille aineelle. Ja miksi sitä sallitaan käytettäväksi aromina on sen takia, koska me saadaan sitä moninkertaisesti juuri näistä jogurteista, esimerkiksi muista fermentoiduista tuotteista, puhumattakaan siitä, että jos me juodaan vähän alkoholia. Että se niinku pitää vähän suhteuttaa. Että totta kai jos kokee peljästyneensä asiasta, niin voi sitten valita ruokansa toisin, mutta ainakaan tieteelliset asiantuntijat ei ole kokeneet tarvetta niin kuin ottaa tämä asetaldehydi pois aromimarkkinoilta tai muuttaa jogurttien niin kuin prosessia. Et siinä myöskin, ehkä siinä myöskin on sellainen tuote markkinoilla, että voisi aina vähän katsoa, että missä tarkoituksessa nyt tästä asiasta puhutaan. Tän jälkeen vielä yksi kuva, kun ennen kuin Otto saa kysyä multa jotain, niin mä heitän nyt tämän vielä tähän näin, kun niin hirveästi aina mitä asiantuntijoita vähän niin kuin, jätetään kuuntelematta ja arvellaan, että meillähän se vasta on oma lehmä ojassa. Ja hirveän halukkaasti me kaikki kuluttajat asiassa kuin asiassa niin kuunnellaan sitä, jolla tuntuisi olevan niin kuin kovasti kiihkeästi sanottavaa, vaikkei se perustus muuhun kuin johonkin uskon asiaan. Ja en nyt sen enempää tätä tilaisuutta mainosta, mikä tuossa on esillä, mutta jos te katsotte, että minkälaisella asiantuntemuksella siellä asioista puhutaan, niin kyllä mun silmiin käy nyt se, että okei, terveydestä puhuu gynekologia ja sydänasioista kardiologia, suonikohjuista verisuonikirurgia, kauneudesta plastiikkakirurgia, ravitsemuksesta ortopedi. Et missä ne meidän ravitsemuksen oikeat asiantuntijat tässä on? Siihen ehkä on ihan hyvä lopettaa. Minä sanoa vaan, että suosikkini on E175. All right. Kulta. Okei. Okay. Käytetään lisää aina. Kiitoksia. Kiitos.